täällä Helsingissä Oodissa tänä päivänä ja meillä on eduskunnan Suomen alkuperäiskansojen ystävyysryhmän tämmönen toinen tapaaminen. Aikaisempi on kuvattu tuolla eduskunnassa ja nyt ollaan tosiaan Oodissa ja meillä on tämmönen teema, että onko saamelaiskäräjälaissa epäkohtia. Ja täällä on nyt meillä sitten ihmiset, jotka meitä ovat yrittäneet tässä opastaa tähän hommaan, niin sitten löytäneet hyviä puhujia asiasta ja ainakin sen viime kerran päätteeksi itsellä tuli semmoinen käsitys, että pikkusen niitä epäkohtia saattaa olla, mutta samalla asialla jatkamme. Ja meitä on tässä 3 eri poliittisesta ryhmästä ja Mäenpään Juha, vieressäni on Hoskonen Hannu ja Markku Eestilä on sitten kolmannesta poliittisesta ryhmästä ja sitten tässä vieressäni on Sara Seppänen, joka on ollut aktiivinen tämän ryhmän perustamisessa kanssa. Mä annan nyt Hannulle, jos Hannu jonkun sanan sanoo ja sitten meillä tulee juontajaksi tähän sen jälkeen Jari Porttila. Joo, kiitoksia puheenjohtajalle ja kiitoksia läsnäolijoille ja hienoa tulla tähän tilaisuuteen mukaan. Ja olen eduskunnassa perustuslakivaliokunnan jäsen ja sillehän tämä lausunnon antaminen kuuluu tässä asiassa. Ja jos nyt vähän niin kuin huumorilla sanoo, niin olen ollut perustuslakivaliokunnan jäsenenä 4. kausi menossa siellä, niin ja se yhden kauden, milloin en ollut jäsen, niin oli varajäsen käytännössä, se oli aika usein siellä kuitenkin kokouksissa, kun siellä joku lintsasi aina, tai anteeksi, hän oli ylivoimaisen esteen takia poissa. Sanotaan asia oikein, niin se on ollut sellainen tärkeä paikka vaikuttaa asioihin, ja tässä nimenomaan saamelaisasiassa, niin itse olen kokenut sen, että kun päätöksiä tehdään ja äänioikeutta annetaan ja ihmiset menee vaaleihin äänestämään omassa asiassaan, niin kyllä silloin pitää olla täydellinen syrjimättömyys ja kaikilla pitää olla mahdollisuus vaikuttaa asiaan. Ei voi olla niin, että osa heitetään pihalle ja osa saa äänestää, osa ei saa äänestää ja osa ei saa asettua edes ehdollekaan. Se on ihan demokratiamme kulmakiviä. Kun katselin noita Euroopan unionin papereita, ihmisoikeussopimuksia ja sitten mitä on tullut YK:ltakin päätöksiä, niin kaikissa niissä korostetaan ehdotonta syrjimättömyyttä. Se on niin kuin semmoinen iso linja ja se on oma linjani tässä asiassa myös. En ole saamelaisuuden paras asiantuntija, mutta sanoisin, että minä pikkupojasta asti olen tuntenut suurta inhoa sitä kohtaa, jos jotakin ihmisiä syrjitään. Olen vankumaton tasa-arvon kannattaja ja tuli mieleen, kun meillä on kello 14 alkaa tuo luottamuslause äänestys hyvää hallitusta yrittää oppositio kaataa, niin tässä oli vähän huolissaan kerran, että miten siinä käy, niin mä sanoin, että edellisen kerran on maan hallitus käyttänyt luottamuslauseäänestyksen vuonna 1958. Rainer von Fiantin virkamieshallitus kaatui silloin, että Juha, älä turhaan pelkää, ei se kovin todennäköistä ole. No niin, mä vielä tuosta, kun Hannu otti tuon syrjinnän noin hyvin esille, niin mulla itsellä heräsi tosiaan mielenkiinto tähän asiaan tuolla pikkuparlamentissa, kun olin kuuntelemassa siellä jonkinlaista yleisötilaisuutta, jossa saamelaisia henkilöitä oli ja siellä sitten oli hyvin nuoria ihmisiä ja vanhoja ihmisiä. Jollakin vanhalla ihmisellä oli joku vanha isoäitin puku päällä ja jollakin lailla koin semmoisen ivallisen puheen pellepuvuista ja tarvolon olennoista niin olevan mun mielestä jonkinlaista mahdollista syrjintää. Ja se on nyt se piste, missä me ollaan tällä hetkellä ja nyt keskustelemme, että meillä on täällä sitten myös asiaa tuntevia ihmisiä, jotka haluavat tuoda oman näkemyksensä esiin. Ja nyt Jari Porttila, tervetuloa juontamaan. Sä oot tässä parempi kuin me ja me päästään sitten Hannun kanssa lähtemään äänestämään vähän tämän loppupuolella. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Ja todella vankkaa asiaa on nyt tulossa
Voin sen verran kertoa tietysti omasta historiasta, että olen seurannut tätä keskustelua useamman vuoden, ollut tuolla Lapissa erinäköisissä tilaisuuksissa. Sielläkin tavattiin muun muassa Saran kanssa viime kesänä hyvin mielenkiintoisessa tilaisuudessa, jossa tuotiin näitä eri näkökantoja esille. Ja on tärkeää, että myös kansanedustajat saavat tästä ihan niin kuin ensikäden tietoa ihmisiltä, jotka elävät sitä todellisuutta, eikä vain niin, että julistuksia tai muita luetaan. Ja tätä ensikäden tietoa meille tänään täällä tarjoavat Inka Kuusiniemi ja Kangasniemi, kyllä, ja Kari Kyrö. He ovat kumpikin saamelaiskäräjien. Kari on ollut monta vuotta siellä ääniharava, kerännyt ylivoimaisesti eniten ääniä, ja Inka on siellä myös mukana. Vaikutusmahdollisuudet, no he kertovat siitä, mitkä ne ovat heillä kahdella. Heidät on kuitenkin aika lailla syrjään ajettu siellä, vaikka ovat läpi menneet, mutta aloitetaan tästä ensin. Siis se juoksutus on se, että meillä on tässä 2 alustusta, sen jälkeen sitten keskustelua. Mä jaan täältä puheenvuoroja ja aina sitten kun kysyjä haluaa jotain kysyä, niin esittelee ensin itsensä ja sen jälkeen sitten kyseiset henkilöt vastaavat. Tervetuloa vielä kerran, hienoa kansanedustajat, että tällainen ryhmä on perustettu ja että kuuntelette näitä tahoja, ketkä täällä nyt ovat sitten esiintymisvuorossa. Sen verran haluan tähän kommentoida, että jos oikein muistan, niin tuossa se viime vai toisen vuoden puolella, kun saamelaiskäräjät oli, niin eikö silloin ollut niin, että Kari Kyrö ei ollut edes äänestysluettelossa, että tämä nyt tuli niin kuin tässä päällimmäisenä mieleen. Joo, Kari voi kertoa näistä vaiheista. Olen monta kertaa häntä haastatellut ja ne ovat... Kari, itse asiassa tässä tilanteessa, niin nythän sä olet saamelaiskäräjien edustaja, eikö niin? Niin olen, ja se tilanne, mihinkä Juha viittasi tuossa, että siis edellisissä vaaleissa, en näissä viimeisimmissä, mutta sitä edellä olleissa vaaleissa, niin saamelaiskäräjien vaalilautakunta ja hallitus olivat tyylikkäästi poistaneet minut koko vaaliluettelosta, jonka johdosta sitten kyseiset vaalit menivät nurin. Korkein hallinto-oikeus kumosi nämä vaalit ja sitten määräsi minutkin sinne vaaliluetteloon lisättäväksi tai edelleen olevaksi kas kummaa sitten vaaleissa olin kuitenkin henkilö, johon saamelaiset sillä tavalla luottivat, että he halusivat minun edustavan heitä enemmän kuin yhdenkään muun ehdokkaan. Kiitos edelleenkin heille siitä. Tämä tilanne nyt. Inka Kangasniemi, ensimmäisenä saat pitää oman esittelysi ja esitelmäsi. Ole hyvä. Joo, kiitos. Laitan tästä pyörimään tämmöisen videon, jossa on äänet. Tämä kestää semmoinen 6 minuuttia about. Ja tämä käsittelee saamelaiskäräjien demokratiavajetta. Sen verran vielä siis alustan tätä videota, että mun näkemys on tässä se, että huolimatta siitä, ketä siellä saamelaiskäräjien vaaliluettelossa on tai ei ole, niin saamelaiskäräjillä pitäisi olla suhteellinen vaalitapa, koska se takaa sen, että äänestäjien asiatkin sitten kiinnostavat saamelaiskäräjien edustajia, jäseniä. Eli lähdetään tästä sitten katsomaan tätä videota. Ensin lyhyesti taustoitusta aiheeseen. Vuonna 1972 järjestettiin Suomessa ensimmäiset saamelaisvaltuuskunnan koevaalit, kun saamelaiskäräjiä edeltävää saamelaisvaltuuskuntaa perustettiin. Saamelaisvaltuuskunnan aikaan vaaliluettelossa oli henkilöitä, jotka eivät sittemmin päässeet vuonna 1995 käydyissä vaaleissa saamelaiskäräjien vaaliluetteloon. Saamelaiskäräjälakia on yritetty uudistaa 3 kertaa. Ensimmäisellä kerralla saamelaiskäräjälain läpivieminen sidottiin ILO 169 sopimuksen ratifiointiin, mutta Anna-Maja Henriksson veti lakiesityksen pois eduskunnasta vuonna 2015. Myös ILO 169 sopimuksen ratifiointi vedetään pois saamelaiskäräjien puheenjohtajan toiveesta. Vuonna 2018 saamelaiskäräjät hylkää Pekka Hallbergin johtaman toimikunnan esityksen saamelaiskäräjälaiksi. Vuonna 2023 saamelaiskäräjälakiuudistus pysähtyy perustuslakivaliokuntaan.
saamelaiskäräjien vaalitapa ja lopuksi vertaillaan Suomen puolen vaalitapaa Norjan ja Ruotsin vastaavaan. Edustuksellisen demokratian tavoitteena on eri ryhmien välinen tasa-arvo ja demokraattisissa vaaleissa siihen pyritään esimerkiksi vaalipiirien kokoa säätämällä tai suhteellisella vaalitavalla. Tässä kartassa näkyy Suomen eduskuntavaalien vaalipiirit. Äänestäjät voivat äänestää omassa vaalipiirissä ehdolla olevaa ehdokasta ja annettu ääni menee myös ehdokkaan puolueen hyväksi. Saamelaiskäräjävaalit on meidän saamelaisten eduskuntavaalit. Suomessa saamelaiskäräjien vaalit käydään henkilövaaleina. Saamelaisalueen kuntiin kohdistuu kiintiöitä, mutta vaalipiiri on siitä huolimatta koko maa, eli ehdokkaita voi äänestää yli kuntarajojen. Norjan ja Ruotsin puolella on puolueet ja suhteellinen vaalitapa. Tässä grafiikassa näkee, miten saamelaisalueen niin kutsutut kuntakiintiöt sijoittuu kartalla. Sodankylästä saamelaisalueeseen kuuluu Lapin paliskunta. Enontekiön ja Lapin paliskunnan alue on pohjoissaamelaisten kieliryhmän kotiseutualuetta ja näillä alueilla 800 äänestäjää kohden on 9 kiintiöpaikkaa, kun taas Inarin alueella, jossa on 3 saamelaisryhmää, pohjoissaamelaiset sekä 2 vähemmistöä, Inarin saamelaiset ja kolttasaamelaiset, 1453 äänestäjää kohden on 3 kiintiöpaikkaa. Luvut ovat vuoden 2023 vaalien tilastosta, siis nämä äänioikeutettujen määrät. Tässä kartalla näkyy saamelaiskäräjävaalien äänioikeutettujen määrä prosentteina niin sanottujen kuntakiintiöiden alueella ja niiden ulkopuolella. Tässä vielä taulukkona kokonaisuus sillä erotuksella, että tähän taulukkoon on lisätty parhaillaan kierroksella olevassa lakiesityksessä olevat kuntakiintiöiden muutokset. Esityksessä jokaista saamelaisalueen kuntaa kohden olisi 2 kiintiöpaikkaa ja lisäksi 5 ehdokasta valittaisiin saamelaisalueelta äänimäärien mukaan. Tässä taulukossa näkyy myös hyvin tuo epäsuhta 800 äänestäjää kohden 9 kiintiöpaikkaa ja 1453 äänestäjää kohden on 3 kiintiöpaikkaa. No, mitkä sitten on keskeisimpiä epäkohtia demokratian kannalta, joihin tämä hallituksen esityksessä ei ole korjausta? Saamelaiskäräjälaissa ei ole mitenkään määritelty sitä, miten vaalitulos otetaan huomioon paikkajaossa. Epädemokraattinen saamelaiskäräjälaki yhdessä saamelaiskäräjien työjärjestyksen kanssa, jota voi muutella aina tarpeen tullen ja muutellaankin, mahdollistaa sen, että kun saamelaiskäräjät vaalien jälkeen järjestäytyy, niin sellainen tilanne on mahdollinen, että 11 valittua edustajaa voi syrjäyttää 10 päätöksenteosta, vaikka näillä 10 olisi suurempi äänimäärä takanaan. Vain hallitus ja toimielinten puheenjohtajisto valitaan jäsenistä, saamelaiskäräjille valituista jäsenistä. Ja muita paikkoja täytetään usein sukulaisilla ja kavereilla, jotka eivät ole edes olleet ehdolla saamelaiskäräjävaaleissa. Saamelaiskäräjillä ei toteudu demokratian itsekorjautuvuutta eikä valta vaihdu koskaan. Ja tämä johtuu siitä, että ei ole puolueita eikä suhteellista vaalitapaa. Ja me elämme tilanteessa, jossa vaaleja ei tarvitsisi käydä lainkaan. Vaikka näitä kuntakiintiöitä rukattaisiin ihan mihin tahansa suuntaan, niin jos lakiesityksessä ei korjata näitä demokratian kannalta keskeisimpiä asioita, sitä, että 11 valittua edustajaa voi syrjäyttää 10 päätöksenteosta, niin Suomen saamelaiskäräjät ei ole legitiimi edustamaan Suomen saamelaisia missään tilanteessa. Tässä vielä vertailun vuoksi Norjan ja Ruotsin ja Suomen saamelaiskäräjävaalit listattuna. Norjassa ja Ruotsissa on puolueellista vaalit ja suhteellinen edustus. Vaalitoimitus käydään valtakunnallisten vaalien tapaa ja myös niiden yhteydessä. Suomessa on henkilövaalit ja Suomessa on myös tämä postiäänestys, josta on myös käyty kriittistä keskustelua jo 70-luvulta lähtien.
Suomen kaikki muut vaalit ovat suhteelliset ja niin ovat myös Ruotsin ja Norjan saamelaiskäräjävaalit, joten esitän, että antamassaan mietinnössä perustuslakivaliokunta katsoisi muun ohella, että saamelaiskäräjävaalit tulee muuttaa suhteellisiksi. Tuliko tähän perään se toinen? Vaalien toimittaminen saamelaiskäräjillä. Lain mukaan saamelaiskäräjävaalit voisi toimittaa myös vaalipäivän äänestyksenä, mutta saamelaiskäräjävaalit toimitetaan postin välityksellä tai viemällä vaalikuoren sisältävä postikuori saamelaiskäräjien vaalilautakunnan toimistoon Inarissa. Eli vaalilautakunta lähettää vaaliasiakirjat ja vastaanottaja saa ilmoituksen omapostiin, kun ne on saapuneet hänelle postin palvelupisteeseen. Vaaliasiakirjoja säilytetään postissa määrätyn ajan, mutta hakemattomat kirjeet lähetetään reilusti ennen äänestysajan päättymistä takaisin saamelaiskäräjille. Eräälle ulkomailla asuvalle äänestäjälle vaaliasiakirjat saapuivat viimeistä edellisenä äänestyspäivänä ja eräälle niitä ei saapunut lainkaan. Sellaisiakin tapauksia on, jossa äänestäjä on mennyt postiin hakemaan vaaliasiakirjoja, mutta ne onkin jo lähetetty takaisin saamelaiskäräjien vaalitoimistoon. Jo 1970-luvulla saamelaisvaltuuskunnan aikaan on käyty julkista keskustelua siitä, onko äänestystapa liian vaikea ja epäselvä, sekä siitä säilyykö äänestyssalaisuus kirjeitse äänestettäessä. Anonyymin vaalikuoren vaaliurnaan jättämisen mahdollisuutta meille Suomen saamelaisille ei kuitenkaan ole suotu. Saamelaiskäräjät valitsee vaalilautakunnan, joka vastaa vaaliluettelosta ja vaalien toimittamisesta. Vaalien toimittamista ja ääntenlaskentaa hoitaa saamelaiskäräjien valtaa pitävien valitsema vaalilautakunta. Tilannetta voisi verrata siihen, että eduskuntavaalien toimittamista ja ääntenlaskentaa hoitaa yksi puolue. Itse vaalitoimisto sijaitsee Inarissa Sajoksessa ja siellä työskentelee myös sihteeristöä. Tässä aikajanalla sijoitettuna lähiaikoinen vaalitapahtumia. 2019 saamelaiskäräjävaalien tulos alkoi uhkaamaan saamelaiskäräjillä poliittista valtaa pitäviä. 2023 vaalien lähestyessä saamelaiskäräjät poistaa 86 saamelaista vaaliluettelosta. Vaalien tulos mitätöidään ja määrätään uudelleen toimitettavaksi. Uusintavaalit pidetään 2024. Edelleenkään kaikki, joilla on korkeimman hallinto-oikeuden päätös äänioikeudesta, eivät saa äänestää, ja näistäkin vaaleista on tehty useita valituksia korkeimpaan hallinto-oikeuteen, joten emme tiedä, miten näiden vaalien tuloksen loppujen lopuksi käy. Tästä nykyisen hallituksen esityksen pohjalla olleesta Timosen työryhmän esityksestä uudeksi saamelaiskäräjälaiksi äänestettiin saamelaiskäräjillä marraskuussa 2022 pidetyssä kokouksessa. Vastakkain oli kaksi esitystä, joista kumpikin puolsi saamelaiskäräjälakiesitystä. Saamelaiskäräjien jäsenillä ei siis ollut mahdollista äänestää lakiesitystä vastaan. Tämän jälkeen on istunut kaksi saamelaiskäräjien kokoonpanoa, eikä kumpikaan saamelaiskäräjät ole käsitellyt saamelaiskäräjälakia. Tämän nykyisin istuvan saamelaiskäräjien järjestäytymiskokouksen yhteydessä allekirjoitettiin kuitenkin vetoomus saamelaiskäräjälakiuudistuksen puolesta, mutta 32% jäsenistöstä, eli reilusti yli neljännes, ei allekirjoittanut tätä vetoomusta. Jo vuoden 2019 vaaleista raportoitiin, että lähetekuorista voi identifioida lähettäjän ja lähetekuori sisältäen vaalikuoren eli äänestyslipukkeen viedään eri huoneisiin lukkojen taakse ja huoneen tapahtumia voi seurata ainoastaan ikkunan läpi. Mutta kaikkien huoneiden samanaikainen seuraaminen on mahdotonta. Sama käytäntö on toistunut vuoden 2023 ja 2024 vaalien ääntenlaskennassa. Oikeusministeriöltä on pyydetty riippumatonta vaalitarkkailua jo useiden vaalien yhteydessä. Olin itse vuonna 2023 vaaleissa yhden ehdokkaan asiamiehenä oikeutettu menemään seuraamaan ääntenlaskentaa. Ja nämä olivat kysymyksiä, joihin ensisijaisesti hain vastausta.
Onko totta, että äänet käy välillä 8 eri huoneessa ilman, että sitä, mitä huoneissa tapahtuu, olisi mahdollista seurata? Tuleeko siinä vaiheessa paljon hylättyjä ääniä, kun kuoret käyvät eri huoneissa? Voiko hylätyt äänet tarkistaa jälkikäteen? Vastaukset kysymyksiin on kyllä, kyllä ja ei. Tässä näkyy jotain asioita, joita on raportoitu eri vaalien ääntenlaskennan yhteydessä 3 eri vaalien ajalta. Sajokseen saapuneet lähetekuoret järjestellään paikkakunnan ja sukunimen perusteella. Pidän huolestuttavana lähetekuorien järjestämistä etukäteen ennen ääntenlaskun alkua, sillä saamelaisyhteisössä tiedetään melko tarkkaan, millä puolella rintamalinjaa kukainenkin seisoo. Eikä kukaan tiedä, mitä sille kirjeelle tapahtuu sen jälkeen, kun äänestäjä sen postin palvelupisteeseen, vaalibussiin tai saamelaiskäräjien vaalitoimistoon vie. Saatikka, kun se menee äänioikeuden merkkaamista varten lukkojen taakse. Viimeisimpien vaalien alla vähän ennen äänestysajan päättymistä saamelaiskäräjät tiedotti uudesta postikuorten palautuspisteestä Inarin K-marketissa ja äänestysaika jatkui 3 päivällä. Tässä hieman sitä, mitä viimeisimpien vaalien ääntenlaskennassa tapahtui. Ääntenlaskennan oli ilmoitettu alkavan 1.7. kello 18, mutta ehdokkaiden asiamiehille ilmoitettiin heidän saapuessa paikalle, että ääntenlaskenta aloitetaankin vasta seuraavana aamuna. Tämä karsi osan asiamiehistä pois ja mahdollisti toki myös K-marketista haettujen kuorten läpikäynnin ja järjestelyn. Tässä vielä viimeisimpien saamelaiskäräjävaalien tulosten tiedottamisesta. Mitättömiä ääniä uutisoidaan olevan 185 ja minä olen vaalituloksessa 3. Myöhemmin 4. Tässä lisää tiedottamisen haasteista. Tämän uutisen mukaan myöhästyneitä ääniä on 174, hylättyjä 11. Myöhemmin uutista on korjattu siten, että myöhästyneitä ääniä on 21, hylättyjä 6 ja huomioon ottamatta jätettyjä ääniä 174. Vaalien kuningas Kari Kyrö on saanut 2 ääntä lisää. Edellisen dian 185 mitätöntä ääntä näkyy olevan kyseisessä uutisessa edelleen. Tässä vielä huomioon ottamatta jätettyjen äänten osuus eri saamelaiskäräjävaaleissa. 2019 yli 10% äänejä on karsiutunut pois ja viime vaaleissa prosentti on ollut lähes 7%. Vertailun vuoksi eduskuntavaalit 2023 hylättyjen äänten osuus on ollut 0,52%. Kiitoksia paljon tästä, voisi sanoa hyvinkin mielenkiintoisesta esityksestä. Tässähän tuli ihan mieleen aika, kun oli Pariisissa seuraamassa FIAN, eli kansainvälisen autourheiluliiton puheenjohtajan vaalia, jossa Ari Vatanen oli ehdokkaana, vastaehdokkaana. Hänellä Jean Todt, silloinen Ferrarin tallipäällikkö, ja Ari kiersi ympäri maailmaa, seurasi hyvin läheltä, kun tunnen Arin, niin tätä tilannetta. Ja hänellä oli paljon lupauksia ja näytti siltä, että hänestä tulee puheenjohtaja, kunnes sitten vaalitilaisuudessa yllättäen todettiinkin, että Jean Todt on saanut äänivyöryn ja Vatanen jäi sitten 2. Ari vaati äänten tarkistusta ja olin siinäkin sitten seuraamassa, kun tätä tehtiin, mutta jostain kummasta niitä ääniä sitten oli todella tullut näin paljon. No se tämmöisenä pienenä anekdoottina. Mutta seuraavaksi meillä on mies, joka on ääniä saanut valtavasti, niin kuin todettiin, aina ykkönen, käytännössä ääniharava. Onko se sitten yksi syy sille, että näitä ääniä ei sitten samalla tavalla lasketa, vaan nämä ovat henkilövaalit, ja jos sitten Kari Kyrön ja hänen tavallaan ryhmittymän äänet pystyttäisiin jakamaan, niin kuin esimerkiksi eduskuntavaaleissa tehdään, niin tilanne siellä saamelaiskäräjilläkin saattaisi olla toinen, mutta tästä meille kertoo lisää ääniharava Kari Kyrö, ole hyvä.
Niin, kiitoksia Jari noista sanoista. Tässä on yksi pieni ongelma vaan, että tuollaisten sanojen jälkeen minä aina saan ihottumaan. Se on aika kova paikka. Laita lähemmäs. Okei. No niin, minä olen siis Kari Kyrö, 81-vuotias anaras, inarilainen. Ja semmoinen pieni lyhyt selvitys siitä, että mitä se tarkoittaa. Nyt kun puhutaan alkuperäiskansasta, niin tällä pienellä nyanssilla inarilainen, ehkä sitten peltojärviläinen tai joku muu, tarkoitetaan nimenomaan sitä sen alueen kanta-asukasta, sitä alkuperäiskansaan kuuluvaa henkilöä. Sitten kun sanotaan asuu Inarissa tai asuu Peltojärvellä, niin se tarkoittaa muuta. Ja toistan vielä, olen inarilainen anaras, Inarin saamelainen. On tosi mukavaa, että teitä näin iso joukko on tullut juttelemaan tästä asiasta. Aamulla lensin tuolta Ivalosta aikamoisen tuiskun keskeltä, mutta ei se tietysti tätä minua haittaa. Ehkäpä minä istun alas ja otan tämän koneen nyt käteeni niin, että minä voin jollakin tavalla seurata sitä, että puhutaan aina siitä asiasta, joka siellä taulullakin näkyy. Elikkä otsakoi tämän esityksen näin alkuperäiskansan nousu vai tuho. Kyllähän se selvä asia on, että saamelainen alkuperäiskansa Suomessa on erityisesti viimeisten 20 aikana, mutta tietysti jo ennen sitä kokenut melkoisen nousun ja tullut tietoisuuteen vahvasti. Ja välillä todella, voisi sanoa hyvässä, mutta valitettavasti toisinaan myöskin niin, että ei kovin hyvässä. Nyt tämä esillä oleva saamelaiskäräjien lakiesitys, se on ongelmallinen. Ja se on hyvin ongelmallinen erityisesti siitä syystä, että sen ympärillä ja siitä valmisteltaessa ja siihen liittyy niin paljon disinformaatiota. Lyhyesti sanottuna se on suurin huijausyritys Ylä-Lapissa koskaan. Ja miksi erityisesti se on huijausyritys, niin erityisesti siitä syystä, että jostakin on nyt saatu päähän se, että polveutuminen ei olisi se keskeinen kriteeri, millä niin kuin katsotaan, että kuuluu alkuperäiskansaan. Jos siinä ILO 169 pykälän 169 ensimmäisessä artiklassa todetaan tämä, että tästä alkuperäiskansasta, että polveutuu sillä alueella pitkään asuneesta joukosta, niistä, jotka ovat siellä olleet jo ennen kuin valtaväestö on saapunut, on säilyttänyt kulttuurinsa, on oma kieli ja niin edelleen. Eihän sitä selkeämpää merkkiä tietenkään voi olla. No nyt on sanottu myöskin niin, että okei, se ei koske yksilöitä. Täytyy kysyä heti vastakysymys, mistä se kansa muodostuu tai kansanosa. Eikö se nimenomaan muodostu yksilöistä? Sitten on tämä kielikriteeri, jota nyt on lähdetty markkinoimaan. Ei tietenkään kielikriteeri voi olla kestävä ainut kriteeri alkuperäiskansalla. Se on tärkeä, totta kai. Ja kuuluu kulttuuriin. Se on tärkeä osa. Sen sijaan tämä polveutuminen, se on alkuperäiskansan kulttuurissa, sehän tulee siitä, että se kulttuuri elää ja se siirtyy sukupolvesta toiseen, se ikään kuin periytyy. Se on keskeistä. No nyt sitten rahan voimalla on yritetty niin kuin alistaa, on ollut oikeudenkäyntiä ja isketään aina, jos vähänkin saumaa on, ja tullaan isolla voimalla yksilöiden kimppuun ja pyritään vaientamaan. Sitten on näitä laittomuuksia, joista on tehty kanteluita, on tehty rikosilmoituksia ja poliisi tutkii. Kovasti tuntuvat olevan sitkaita, mutta tutkinnan alla ne ovat.
Sitten jos verrataan tätä hallituksen esitystä 100/2023, joka siellä sisällä nyt on, siihen, mitenkä saamelainen alkuperäiskansa Metsälapin alueella elää, niin onhan se ihan kauhistus tämä esitys. Tämä nyt ei siinä. Sori vaan, tää nyt vähän takkuaa. Ei tämä kone takkua kuin minä takkuan. No niin kuin tuossa alussa jo sanoin, niin tätä on yritetty tätä polveutumista poistaa, tai on siitä esityksestä jo poistettu. Ja peruste olisi ollut se, että nämä YK:n eri komiteat olisivat sitä vaatineet, joka tietysti ei pidä paikkaansa, ei tietenkään. Tämä polveutuminen, se on ainut kestävä kriteeri silloin, kun kerran kyse on alkuperäiskansasta. YK:n rotusyrjintäsopimusta valvova CERT-komitea toteaa, että hallituksen esityksen nämä kohdat on, ei totea tässä, vaan tätä kommentoi hallituksen esityksen kirjoittanut työryhmän, tässä lakityöryhmässä jäsenenä ollut Martin Seinin. Hän oli myös käräjien asiamiehenä, kun Suomen saamelaismääritelmää käsiteltiin ihmisoikeuskomiteassa ja CERDissä vuosina 2019 ja 2022. No, miksipä hän olisi sitten, kun oli tämän lakityöryhmän jäsenenä, niin mennyt mitään oman käsityksensä vastaista sinne kirjaamaan. Hän tietysti kirjasi sen, mikä hänen käsityksensä on. Ja tässä yhteydessä voin sanoa teille, kun saitte varmistettua tämän esityksen, nämä kohdat nimenomaisesti viimeistelivät Pirita Näkkäläjärvi, joka nykyisin on saamelaiskäräjien puheenjohtaja, ja sitten Martin Seinin. Niin sieltä esityksestä tietysti on heidän tekstiään hyvä lukea. CERT siis edellyttää polveutumisperusteen soveltamista, eikä ihmisoikeuskomiteakaan ole vaatinut tämän kriteerin poistamista, vaan päinvastoin se edellyttää, että nykyistä saamelaiskäräjälakia on sovellettava sanamuodon mukaan. Eli siellähän sanotaan se, että polveutuminen on perusta. Se on selvä peruste. Ja CERT nimenomaan tuossa lausunnossa edellyttää tuon perusteen soveltamista, niin kuin todettiin. Ja vaikka asia päätyy siellä komiteoissa näin, Seinin kirjoittaa hallituksen esityksessä, että komiteat vaativat saamelaismääritelmän muuttamista. Tästähän voi jokainen niin kuin päätellä, että onko tämä keissi niin kuin muuttunut matkan varrella. Edelleen tästä samasta aiheesta toistan sen, mitä CERT lausui. Se on tuolla mustalla tuolla poltilla tuossa alhaalla. Tässä asiayhteydessä syntyperään perustuvan eron käyttö objektiivisena edellytyksenä on käsillä olevan asian nimenomaisissa olosuhteissa perusteltua ja edellä mainitun edustavuustarkoituksen vuoksi oikeutettua. Tämä on siis lausuttu 2022, tuossa on jäänyt 22 pois. Se on sopusoinnussa muiden ihmisoikeusvelvoitteiden kanssa. Ja sitten taas sinne hallituksen esitykseen on tämä kirjoitettu aika kummallisella tavalla. Jos luen sieltäkin tämän tummennetun osan
Komitea suosittelee, että Suomi tarjoaa valittajille tehokkaan oikeussuojakeinon käynnistämällä kiireellisesti aidon neuvottelun saamelaiskäräjistä annetun lain 3. pykälän tarkistamiseksi sen varmistamiseksi, että saamelaiskäräjien vaaleissa äänioikeutta koskevat kriteerit määritellään kunnioittajan saamelaisten oikeutta antaa vapaan tietoon perustuvaa ennakkosuostumus. Olen samaa mieltä. Olen samaa mieltä. Sitä pitää kunnioittaa. Mutta se pitää ottaa myöskin huomioon, että keiltä saamelaista kysytään. Jos ei kysytä kaikilta saamelaisilta, vaan vain osalta, niin silloin se tietysti on, se vastaus voi olla toisenlainen kuin siinä tapauksessa, että kysyttäisiin kaikilta. Nyt minua alkaa vähän harmittaa tämä, että tämä esitys rullaa niin kuin minä toivoisin, mutta eihän minä näe sitä. No, tämä oli sitten aika lailla sattumavarainen tämä 62 tämmöinen haastattelu, jossa niin kuin kartoitettiin ihmisiä, jotka puhuvat saamen kieltä. Siitähän on jo pitkälti aikaa ja minua paremmin, vaikka minäkin kohtuullisesti tämän asian tunnen, niin minua paremmin tämän asian tuntee erittäin hyvin eräs henkilö ja hän istuu tuolla yleisön joukossa ja hän on Jouni Kittu, jonka kanssa tästä monta kertaa olen puhunut tästä asiasta. Tämmöisen haastattelututkimuksen tai oliko se tutkimus, pro-gradu-työhän se oli, sen suoritti Erkki Nikkul opiskelijoiden avustamana ja siinä siis käytiin kylittäin, asuinpaikoittain, enemmän kuitenkin valitettavasti vain sattumanvaraisesti läpi taloja, jossa kyseltiin, että kuka puhuu saamea, puhutaanko tässä talossa saamea ja onko joskus aiemmin puhuttu ja niin edelleen. Tämmöisen kartoituksen pohjalta on sitten muodostunut tämä meidän nykyinen saamelaiskäräjien vaaliluettelo. Ja kun tässä kartoituksessa merkittävä määrä kyliä Inarin kunnastakin, mahdollisesti muualtakin, varmaankin myöskin Kittilästä ja niin edelleen, Sodankylästä jäi käymättä. Tämähän periaatteessa suoritettiin vain tällä niin sanotulla saamelaisalueella. Niin siellä esimerkiksi minun synniinseudullani Ivalojoen suussa Inarijärven rannalla Veskoniemessä ei siellä kukaan käynyt. Eikä käynyt Koppelon kylässä, eikä käynyt Törmäsessä, eikä käynyt Huuhkajassa, eikä käynyt Hakujärvellä. Tiedän sen pommin varmasti, että taannoinen ystäväni oli siellä kyselemässä ja kaikki kunnia tietenkin oluelle, mutta sitä kyselyä tehtiin myöskin paikallisessa Oluthaarikassa Ivalon keskustassa. Että tämmöinen tutkimus. Ja sillä perusteella tehtiin sitten vaaliluettelo, jota on sitten jossain määrin vielä täydennetty totta kai vuosikymmenten aikana ja vahdittu, että ketä sinne otetaan. Ja se on aika kummallinen asia tämä nimenomaisesti, että mitenkä oikeastaan saamelainen alkuperäiskansa tai sen osa voi käyttäytyä niin ihmeellisesti, ettei se tunnusta sukulaisia. Ettei se tunnusta omia sukulaisia, omia verisukulaisia, vaan päinvastoin yrittää niin kuin kaikin tavoin estää sen, että se tulisi ilmi. Ja tätä kautta siis osa porukasta jää vaaliluettelon ulkopuolelle. Näin ollen saamelaiskäräjät ei voi edustaa alkuperäiskansaa, jos käräjien vaaliluettelon kuuluvilta ei edellytetä keskeisen alkuperäiskansan kriteerin täyttymistä. Toisaalta ne henkilöt, jotka täyttävät alkuperäiskansakriteerit, eli tuon polveutumisen, pitkäaikaisen asumisen saamelaisten perinteisillä asuinalueilla, saamelaisen alkuperäiskansan elinkeinokulttuuriin kuuluvien elinkeinojen harjoittamisen, saamelaiskulttuurin elämäntavan ja arvojen säilyttämisen jokapäiväisessä elämässä ja heillä on oma identiteetti ja sumussa on puhuttu saamea, kunnes sitten se assimilaatio ja kirkon toimet sen sitten karsivat pois. Miksi nämä ihmiset ei voisi äänestää saamelaiskäräjävaaleissa? Se on semmoinen kysymys, johonka ymmärtääkseni
Tokkopa kukaan oikein pystyy vastaamaan, mutta näin se asia vaan on. Otetaan seuraava. No tässä te näette tämmöisen varsin sympaattisen kuvan, jonka on kuvan, jossa on pieni runo. Ja sen on tuo runon, se on tietääkseni, en hallitse tuota kieltä, joka on keminsaamea, eli sitä metsäsaamea, mutta sen verran toki otin siitä selvää, että tämä runoilija ja pappi Olof Sirma, joka tämän on kirjoittanut, toteaa tuonne tuntureille ja kuusenlatvoihin katsellessa, että jos kiikkuisin tuon korkean kuusen latvaan, näkisin Orajärven, joka on siellä Sodankylän alueella. Ja sieltä näkisin sitten sen Orajärven rannalla Kanervikossa olevan hänet, mutta te tiedätte mitä. Se on aika jännästä, kun nuo 3 viimeistä sanaa ovat on, hän, on. Siis siellä Kanervikossa on, hän, on. Alueen alkuperäiskansaanhan voi kuulua vain henkilö, joka polveutuu alueen saamelaisväestöstä. Tämä johtuu siitä, että se on perustuslain 17. pykälässä selvästi sanottu, siis saamelaiset alkuperäiskansaan. Heillä on se oikeus kielen ja kulttuurin itsehallinta. Siis saamelaisilla alkuperäiskansa. Ja tuo YK on ainoa alkuperäiskansasopimus, ILO-sopimus, edellyttää tätä polveutumista alueen alkuperäisväestöstä. Suomessa polveutumisperuste on lappalaisperuste, joka nyt on siis tarkoitus poistaa. Mitenkä sen jälkeen saamelaiskäräjät voisivat edustaa alkuperäiskansaa, jos se vaaliluetteloon ei oteta tällä perusteella ihmisiä. Se on niin kuin ymmärtäminen, se on niin kuin käsittämätöntä. Ja metsäsaamelaista voidaan todeta, että eivät he mitään feikkejä ole. Tässä on monenlaista skeidaa kuultu, että ovat feikkejä ja keksittyjä ja niin edelleen. Päinvastoin metsäsaamelaista voidaan sanoa, he ovat ihmisiä, jotka ovat sopeutuneet vallitseviin olosuhteisiin luonnonvoimien ja eri aikojen hallintovallan edessä. Kun kieli, uskonto ja kulttuuri kiellettiin, he laittoivat ne piiloon, mutta eivät toki niitä hylänneet tai unohtaneet. He sen sijaan asuvat edelleen sukujensa mailla, keräävät elantonsa pienistä purosista, taistelevat oikeuksensa puolesta, aivan samoin kuin heidän esivanhempansa ovat tehneet koko kirjoitetun historian ajan. Jos saamelaiskäräjät olisivat käyttäytyneet metsäsaamelaisten kanssa, kuten Ruotsissa Uumajan saamelaisten kanssa on käyttäytynyt, niin metsäsaamelaiset olisivat tämän ajan, 10 vuosien ajan voineet kehittää kieltään ja kulttuuria. No sitten tullaan tähän yhteen motivaattoriin, niin kummallista kuin se on, niin raha. Tuo saamelaiskäräjien budjettihan tällä hetkellä on yli 10 miljoonaa euroa ja saamelaiskäräjillä ei sinällänsä oman edunvalvontansa lisäksi ole annettu oikeastaan mitään muuta tehtävää. Ja hallituksella on vapaat kädet päättää rahojen käytöstä. No totta kai raha on tervetullut alueelle, totta ihmeessä. Siellä on 70 ihmistä on töissä, taitaa olla jo yli 70 ihmistä näillä töillä. Saamelaiskäräjillä Saajoksessa. On monenlaista vakanssia ja ihmiset tekee töitään ja valvovat saamelaisten etuja. Mutta valitettavasti näistä rahoista, tästä yli 10 miljoonasta eurosta vuosittain, pääsee tavalla tai toisella tai ei lainkaan osalliseksi vain osa saamelaisista. Osa jää täysin osattomaksi.
Ja nyt kun tämä polveutumisperuste aiotaan poistaa, niin on alettu miettiä, että onkohan se sitten niin, että jos tällä perusteella valitaan tai otetaan ihmisiä vaaliluetteloon, niin se olisi se joukko, joka voisi niin kuin muuttaa tätä menoa niin, että hallitukseen tulisi eri tavalla ajattelevia ihmisiä ja niin edelleen, niin edelleen. Ja myöskin rahavirrat menisivät ehkä sitten toiseen suuntaan. Näinkin on alettu ajatella. Ja haluaako käräjäjohto tällä polveutumisperusteen poistamisella varmistaa, että se valta edelleenkin säilyy? No, sitä saa itse kukainenkin miettiä. Sitten siellä on näitä laittomuuksia, joista jo äsken sanoin. Siellä on tutkintaa meneillään. Sitten siellä on lähetetty kanteluita eduskunnan apulaisoikeusasiamiehelle ja niin edelleen. Ja se keissi jatkuu monella eri tapauksella. Eli nyt on kysyttävää, että onko tässä nyt sitten tarkoitus tästä uudestakin saamelaiskäräjälaista tehdä vahvemman laki vaiko oikeusvaltiolla. Siellähän vallassa olevat nyt pitävät lakeja pilkkanaan, ihmiset, jotka on määrätty merkattavaksi vaaliluetteloon, heitä jätetään poistetaan sieltä. Ja sitten vasta eri oikeudenkäyntien pitkien prosessien jälkeen he sitten taas lisätään. Ja toisaalta oikeusministeriö ei ole turvannut saamelaisille vaaleja, joissa vapailla vaaleilla tärkein, eli aito demokratia toteutuisi. Sellaisia meillä ei valitettavasti ole, joka tuossa Inkan esityksessä tuli hyvin esille. Palaan tähän hallitusohjelman kirjaukseen siltä osin, että sinne on otettu vain se kieli kriteeriksi. Ja kysyn, että millä tiedolle tämä hallitusohjelman kirjoitus oikein syntyy? Syntyykö se niin, että kansanedustajat, olitteko te tietoisia siitä, että tällaista vaatimusta ei näiltä YK-elimiltä ikinä ole tullut, että polveutuminen pitää poistaa? Sitä on kysyttävä. Ja olettama jopa on, että monet hallituspuolueet ovat siinä käsityksessä, että YK-komiteat vaativat tuon perusteen poistamista. Vaikka se todellisuus on aivan päinvastainen. On ilmeistä, että hallituspuolueita on johdettu harhaan ja hallitusneuvotteluissa antamalla virheellinen kuva tästä asiasta. No voiko tällä tavalla syntynyt hallitusohjelman kohtaa sitova hallituspuolueen? Senhän te ratkaisitte itse. On joka tapauksessa kohtuutonta, että merkittävän osaan saamelaisia alkuperäiskansaan kuuluvien ihmis- ja perusoikeudet tulisivat rikotuiksi väärään tietoon vedoten. Sitten on tämä kulttuurinen kansanmurha, joka nyt uhkaa ainakin osaa inarilaisia ja se uhkaa myöskin kaikkia metsäsaamelaisia. Jos tämä menee näin, tämä tapahtuu. Kuka sitä haluaa, senkin saa päätellä jokainen. Ja lopuksi teille, arvoisat kansanedustajat, vain teillä on valta ja voima ratkaista tämä asia. Se on teidän oikeudentuntostanne, teidän taidostanne, teidän halustanne kiinni, miten tämä päättyy. Olemmeko me kaikki keskenään yhdenvertaisen lain edessä? Saammeko me kaikki perustuslain 6. pykälän mukaisen suojan keskinäiseen yhdenvertaisuuteen, kulttuuriin ja päättämiseen omista asioista? Yleinen ja yhtäläinen äänioikeus on vapaan yhteiskunnan perusta. Näin tulee olla myös meidän keskuudessa. Viidakon laki ei saa olla saamelaisten alkuperäiskansan laki. Suomessa annetun lain tulee olla laki, joka perustuu oikeudenmukaisuuteen ja oikeusvaltioperiaatteeseen. Nyt mä kiitän ajastani ja pyydän anteeksi sitä, että sekoiltiin tuossa tämän koneen kanssa. Pannaan se koneen piikkiin. Toivottavasti saitte jotakin selvää. Kiitoksia. Kiitoksia Kari ja Inka
todella mielenkiintoiset esitykset. Tässä vaiheessa mä pyytäisinkin nyt kansanedustajia, paikalla olevat kansanedustajat, jos tulisitte tänne eteen, niin otetaan teiltä lyhyt, Sara myös, niin kysely vähän tästä, että miltä näyttää, ja samalla nauhoitan tämän. Te saatte tämän mikin, ja tämä haastattelu menee myös tuolla Järvi-radiossa sitten ulos tämän päivän aikana, mutta kierrättäkää tätä mikkiä. Kiitos. Äänityksen päälle ja vaan tähän lähelle ja käännä säkin Juha vähän. Näin, eli varmaan kaikki kuulitte ja ehkä ihmettelitte samaan tapaan kuin minä esitystä, jos selkeästi todettiin, että saamelaiskäräjiä, kun siellä tehdään nyt tätä polveutumisperusteen poistoa, niin perusteet sille ovat siis väärät, että YK ei ole todennut, että se pitää poistaa, vaikka hallituksen lakiesityksessä sanotaan, että se pitää poistaa. Mitäs Mäenpää, mitä sanot tähän? Onko siellä väärä peruste siellä hallitusohjelmassa? No, se hallitusohjelma varmaan perustuu johonkin näihin lausuntoihin, jotka on tullut puitettuna. Näin mä itse arvelisin, ja mun mielestä se on väärin, että polveutumisperuste poistetaan. Ja en minä voi ymmärtää edes, mistä se niin kuin on tullut näihin perusteisiin, ja tähän samaan ihmettelen sitä kovasti, että miten aikaisemmin kun on nähnyt jonkun videon tuolta äänestystilanteesta, jossa poliisi otti ohjeita Martin Scheininilta, että mikä valta hänellä oli ohjata poliisia näissä asioissa, että johonkin tämmöiseen varmaan se liittyy, että se polveutuminen on poistumassa. Ei sitä voi mun mielestä hyväksyä. Niin Sara, olet itse Lapista, Lapin kansanedustaja, niin minkälaisena sä näet tämän tilanteen? Onko tuossa nyt vähän liikaa kummallisuuksia tällä hetkellä? Tähän saamelaiskäräjälakiin ja ylipäätään tähän alkuperäiskansan määrittelyyn, tähän liittyy hyvin paljon semmoista naivismia. Ja voisin sanoa tällä tavalla lappilaisena kansanedustajana, että hyvin huonosti tunnetaan täällä eduskunnassa, ylipäätään täällä Etelämmässä, tätä saamelaisasiaa. Eli sitä faktaa, että meillä on 4 eri saamelaisryhmittymää. Meillä on metsäsaamelaiset, meillä on pohjoissaamelaiset, porosaamelaiset, inarinsaamelaiset ja kout. Yksi heistä on menettänyt kielensä ja on todella surullista, että nyt näiden kielensä menettäneiden oikeutta kuulua alkuperäiskansaan ja olla valtion taholta saatu tunnustus sen osalta, niin ollaan viemässä pois pienen vähemmistön taholta. Kuten me kuultiin näissä esityksissä, saamelaiskäräjät eivät edusta kaikkia saamelaisia. Tässä on monta vuotta menty jo pieleen, kuten me kuultiin Inka Kangasniemen esityksestä tätä historiaa, niin on monia vaiheita, missä on tavallaan jätetty, syrjäytetty osa saamelaisista, ja sen takia me ollaan tässä tilanteessa. Eli tämä lakiesitys, minkä pohjalta hallitusohjelman kirjaus on, niin sehän on sama, mikä oli edellisen hallituksenkin kirjaus. Ja tämä on perustavaa laatua ongelmallinen myös sen vaalidemokratian osalta, mutta myös tämän alkuperäiskansan määritelmän osalta. Eli ollaan tekemässä vaaliluetteloa, mutta ei määritellä sitä, kuka kuuluu alkuperäiskansaan. Hanna Hoskonen, itse istut tuolla perustuslakivaliokunnassa, jossa tätä asiaa käsitellään. Te kävitte viime vuonna, se taisi olla kyllä tuolla Lapissakin, ihan paikallisia kuuntelemassa. Mikä on perustuslakivaliokunnassa tämän lain tilanne tällä hetkellä? Miten se etenee? Sitähän käsitellään parhaillaan, ja olen oman kantani siellä selvästi sanonut suomen kielelle, että en missään nimessä hyväksy minkäännäköistä syrjintää ja sitä, että niin vaaliluettelosta heitetään pois ihmisiä. Esimerkkinä se karmea tapaus, että isällä ja äidillä on 5 lasta, joista oliko 2 oli äänioikeus ja 3 ei. Ja varmasti ovat saman isän ja saman äidin lapsia. Niin tämä on selvää syrjintää, ja pitää muistaa, että syrjintähän on kielletty sekä YK-paperissa. Ihmisoikeustuomioistuin on antanut kovin jyrkkiä päätöksiä, syrjintää ei pidä hyväksyä, samoin Euroopan unioni
kaikissa korostaa syrjimättömyyttä. No, tässä meillä on edessä paperi ja tapahtuma, jossa sitä nimenomaan tehdään määrätietoisesti. Niin toivoisin nyt hartaasti, että tähän löytyisi järkiä. Ymmärrän toki, että poliittisia ohjelmia ja hallituksia muodostettaessa sinne uitetaan, niin kuin puheenjohtaja hyvin sanoi äsken, että uitetaan erilaisia asioita, mutta kyllä minun mielestäni tämä oikeudenmukaisuuden ja ennen kaikkea alkuperäiskansan oikeuksien kunnioittaminen ja mitä näissä CER-sopimusta, mitä Kari Kyrö puheenvuorossa erinomainen esitys Karilta, kiitoksia Karille, niin aivan silmiä avaava. Tuo pitäisi kaikille kansanopiston edustajille antaa laiskan läksyksi ja huomenna tentit kello 18. Näin pidetään, Sara. Haluan sanoa tähän vielä, että on hämmästyttävää, kuinka vähän ihmisoikeusjärjestöt ovat kiinnostuneita tästä asiasta. Mieluummin kuullaan vain yhtä tahoa, yhtä totuutta, ei ymmärretä sitä, että vähemmistöjen sisällä on vähemmistöjä. Ja tähän viittasin tällä naivismilla ja se, että Suomessa lainsäädäntöä nyt tämän saamelaiskäräjälain osalta tehdään nimenomaan perustuen näihin YK-lausuntoihin, jotka eivät velvoita Suomen lainsäädäntöä. Ja kuten kuulimme Kari Kyrönkin esityksestä, niin itse asiassa näitä lausuntoja on vääristelty. Se tieto on tuotu aivan eri muodossa meille Suomen eduskunnan päättäjille kuin mitä oikeasti sieltä on lausuttu. Eli polveutumiskriteeri on erittäin tärkeä. Joo, Mäenpää, onko näin? On. Se mikä mua on itseä tässä ihmetyttänyt erittäin suuresti, että kun saamelaiskäräjillä on tämmöinen henkilövaali. Ja sitten siellä meillä on täällä esimerkkinä Kari Kyrö, joka on niissä menestynyt monta kertaa erittäin hyvin ja käsittääkseni oli viimeksi ääniharava, niin sitten tällainen, tämä on niin kuin demokratian vastaista, että tällainen henkilö, joka on menestynyt vaaleissa, saanut suurimman äänimäärän, niin hänet ulkoistetaan kaikista merkittävistä luottamustoimista ja siellä on sitten niin kuin rivijäsenenä. Asun Ilmajoella ja meilläkin on kunnassa vaalit ja niin kyllä siellä niin kuin, nehän on suhteelliset vaalit sillä tavalla, että siellä on eri puolueita ja kyllä jokainen puolue mun tietääkseni Suomessa pyrkii arvostamaan aina niitä henkilöitä, jotka ovat suurimman luottamuksen saaneet niiltä kansalaisilta. Niin tuolla se ei ole, niin kuin, se ei ole käytössä ollenkaan tämmöinen homma, että ei sitä voi niin kuin, millään tavalla niin kuin, ymmärtää, että ääniharava heitetään niin kuin, takapenkille niin sanotusti. Sitten olen myös jostakin lukenut tässä, että kun siellä on tehty näitä päätöksiä ja siellä on tehty eriäviä mielipiteitä, mä oon itsekin niitä tehnyt kuntapolitiikassa, niitä eriäviä mielipiteitä, niin sitten ne eriävät mielipiteet niin kun on painettu villasella johonkin piiloon ja niitä ei julkisteta ollenkaan, niin tää on ihan käsittämätöntä, ihan täysin vastoin tämmöistä demokratiakäsitystä, jota kuitenkin edellyttäisiin, että myöskin saamelaiskäräjillä olevan. Niin, sanahan, jota käytetään, on tietysti järjestödemokratia, mutta tässä tapauksessa, niin kuin monessa muussakin järjestössä, niin se tavallaan kuolee se sana siihen järjestösanaan, niin se demokratia on unohtunut sieltä. Mitä Sara sanoo? Joo, demokratia on unohtunut ja ehkä vielä lisäyksenä tuohon edelliseen puheenvuoroon, niin olen siis Suomen ihmisoikeusneuvottelukunnan puheenjohtaja, ulkoministeriön alaisuudessa toimiva neuvottelukunta ja suuria vaikeuksia on saada esimerkiksi tätä asiaa siellä käsittelyyn, sillä on puolueita, tahoja, ihmisoikeusjärjestöt, jotka eivät halua kuulla tätä asiaa. Ja tämä on aivan hämmästyttävää tämä vastustus, mitä olen kohdannut täällä eduskunnassa, että kansanedustajat, ihmisoikeusjärjestöt, joiden tehtävä on kuunnella ihan kaikkia tahoja tarkemmin. Tämä on erikoista. Hannu, mitä mieltä olet asiasta? Kun nyt kuulin nämä asiat ihan tuoreeltaan, niin kyllä täytyy ihmettelyni vaan syvenee ja kovenee. Nimittäin ensinnäkin suhteellinen vaalitapahan on itsestäänselvyys. Se on demokratia oikein ja syrjimättömyys. Se on yksi osa syrjimättömyyttä, että suhteellinen vaalitapa on, jolla pienemmänkin ryhmän jäsenet pääsevät vaikuttamaan aidosti. Toinen asia on sitten vaaliluettelon merkitseminen. Tämä periytyminen, totta kai jos isä ja äiti on saamelaisia, jolla on vaikka 5 lasta, niin totta kai ne kaikki on saamelaisia hyvänen aika, eikä siitä tarvitse kiistellä edes. Ja kolmantena sitten, kun näistä on tullut korkeampaan hallinto-oikeuteen valituksia, niin ne on jossakin viipymässä ja
oikeus on toteutumatta ja kuitenkin kehutaan olevamme oikeusvaltiossa, niin kyllä tämä rehellisen miehen sydämeen sattuu, mutta ei tässä tietenkään anneta periksi. Ja nyt voisi kevyellä huumorilla sanoa, että kohta lähdetään äänestämään hallituksen luottamuksesta, niin tämmöisiä isoja virheitä, mitä lienee hallitusohjelmassa, niin arvoisat kollegat, hallituspuolueen edustajat, teillä on mahdollisuus korjata tämä asia nyt. Mutta ymmärrän toki, että... Keskusta olisi tarvittu sinne hallitusyhteistyöhön, no kyllä minä en ole siihen kantaa, se on puheenjohtajan murheita se. Joo, ehkä semmoinen niin kuin haluan mainita tässä, että ihan niin kuin viimeisiä yhteydenottoja, mikä mulle on tullut, niin sieltä soitti joku saamelainen, joka kertoi sen etnisen taustansa ja hän on äänestysluettelossa. Hänen vaimonsa on saamelainen, eri etnistä taustaa, niin kuin, on niin kuin eri ryhmää tavallaan ja häntä taas ei hyväksytä sinne äänestysluetteloon. Ja hän kyllä sanoi, että jos tämä niin kuin jatkuu tämmöisenä, niin täällä vielä tulee joku heimosota täällä Lapissa. Toivotaan, että se Lapin sota nyt jää kuitenkin sinne, mihin se jäi silloin 40-luvun lopussa. Se on juuri näin, että rauhaa rakastamme ja sitä edistämme työssämme, mutta kyllä mä perustuslakivaliokunnan jäsenä olen tätä aina sanonut, en ole kantaani muuttanut, sitten syrjimättömyys, se on ihan ehdottomuus. Lakien kunnioittaminen ja suhteellinen vaalitapa, siinä on 3 kulmakiveä ja sitten tämä vaaliluettelo pitää olla rehellinen. Jos me demokratia harrastamme Suomessa niin kuin harrastamme, niin se pitää olla sitten alkujaankin rehellinen. Ei se voi ensimmäinen metri, jos kävellään epärehellisesti, niin se koko reissu meni piloille. Haluan tähän loppuun vielä sanoa, että kun tämä asia päätetään täällä Suomen eduskunnassa, meitä on 6 lappilaista kansanedustajaa. Joka ikinen meistä puolueeseen riippumatta vastustaa tätä lakiesitystä nimenomaan niillä perusteilla, mitä tässä kollega hyvin edellä luetteli. Pitää olla oikeudenmukaisuusperiaate, meillä pitää oikeusvaltio toimia, demokratia. Ja tällä hetkellä se ei toimi, kuten kuulimme Inka Kangasniemen ja Kari Kylän esityksestä. No niin, mä haluan vielä ihan loppuun nyt. Olisiko tämä niin, että tähän lopetetaan, että me keritään äänestämään, mutta kiitos kaikille, jotka olette tullut ja osallistunut tähän ja olette ollut kuuntelemassa tätä ja kuuntelette siellä kotona tai jossakin muualla, mutta semmoinen asia vielä, mikä viime tapaamisemme yhteydessä tuli esille. Siellä oli tutkittua tietoa saamelaisuudesta ja eduskunnassa usein vedotaan siihen, että kaikki niin kun päätökset pitäisi tehdä tutkittuun tietoon perustuen. Ja mun mielestä nyt sitä tutkittua tietoa ei käytetä, josta oli meillä viimeksi professoreita puhumassa. Ja jos te nyt satutte katsomaan tämän videon YouTuben kautta, niin ehdotan, että käytte katsomassa myös sen edellisen tallenteen, joka on tallennettuna tälle samalle kanavalle. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia kansanedustajat. Niin, kiitoksia minunkin puolesta. Ja tässä kollegat on puhunut hyviä asioita ja tämä asia on mulle sydämen asia. Siinä mielessä oikeudenmukaisuus ja rehellisyys pitää olla ihmisen elämän perusasia. Isä ja äiti sanoo pikkupoikana minulla, että puhdas omatunto on hyvä pään alun, illalla menee nukkumaan, niin tämä kannattaa muistaa. Kiitos, että sain olla mukana ja kaikkea hyvää. Kiitos paljon, juuri näin. Rehellisyys. Kyllä se totuus sieltä tulee ilmi. Aina, jossain vaiheessa. No niin, nyt teillä on yleisössä sanavapaa ja Jari jatkaa tätä keskustelua. Me lähdemme tuonne Kivitaloon äänestämään. No niin, näin se toteutuu demokratia ja kansanedustajat. Oikein paljon vielä kerran kiitoksia, että olitte paikalla. Toivottavasti sanoma menee teidän kautta myös sitten perille sinne 197 jäljellä olevalle kansanedustajalle. Uskon, että jo tänään käytte hyvin mielenkiintoisia keskusteluja siellä eduskunnassa. Nyt me jatketaan täältä näiden erittäin mielenkiintoisten alustusten jälkeen ja lähdetään siitä, että yleisö saa nyt kysyä, esittää myös toki omia mielipiteitään, jos niitä on. Ja aloitetaan sieltä, ole hyvä. Kerrotko aina ensin nimeni ja meillä on mikrofonikin vielä käytössä. Onko se päällä? Niin täällä kuullaan sitten. Nyt se on päällä. Joo. No hei, mä oon Elina Mikola näistä äsken paljon parjatuista ihmisoikeusjärjestöistä eli Amnesty Internationalissa työskentelen ja olen tiiviisti seurannut tätä saamelaiskäräjälaki
uudistusta jo pitkään. Ja mä olisin ehkä kysynyt enemmänkin, niin kun tietysti tässä keskustelussa nyt ei ole ollut mukana näitä puheenvuoroja niiltä saamelaisilta, jotka vahvasti kannattaa tätä saamelaiskäräjälain uudistusta. Ja ymmärtääkseni tässä kuitenkin vahvasti on esimerkiksi niin kuin saamelaiskäräjien enemmistö on tämän lakiuudistuksen takana ja saamelaiskäräjät ovat hyväksyneet tämän lakiuudistuksen ja kuitenkin se, mistä kansainvälinen oikeus lähtee, on se alkuperäiskansojen itsemääräämisoikeus. Ja kun nyt tällä hetkellä niin kun saamelaisten, Suomen alkuperäiskansan ikään kuin päätöksentekoelin on asettunut tämän lakiuudistuksen taakse, niin, ja ymmärrän kyllä, että niin kun saamelaiskäräjien sisällä on mielipide-eroja ja te edustatte tässä asiassa oppositiota, niin kuinka tämä nyt niin voitaisiin, että jos nyt tämä saamelaiskäräjälain uudistaminen pysäytetään, niin eikö se nimenomaan riko tätä alkuperäiskansojen itsemääräämisoikeutta vastaan, jos saamelaiset ovat nyt ikään kuin omien edustuselintensä kautta tämän lakiuudistuksen taakse asettuneet? Että tavallaan miten, mä ymmärrän, että tässä on niin kuin haasteena, että kun ikään kuin se, tässä puhuttiin, että CERT-komiteat on vaatineet polveutumispykälän poistoa ja näin, mutta mä ymmärrän, että näidenkin taustalla on nimenomaan tämä alkuperäiskansojen itsemääräämisoikeus, että jos saamelaiset omien päätöksentekoelintensä kautta esittää, että he haluaa esimerkiksi rakentaa vaaliluettelon kielikriteerin, niin kuin 4. polveen ulottuvan kielikriteerin, eikä polveutumisperusteen varaan, niin eikö meidän, niin kuin meidän ei-saamelaisten, meidän tulisi tässä meidän parlamentaaristen elinten noudattaa tätä saamelaisten itsemääräämisoikeutta ja uudistaa sitä lakia sillä tapaa, mitä niin kuin saamelaisten elimet sanoo. Kiitoksia. Joo, kysymykset. Pidetään kysymykset kohtuullisen lyhyinä ja tähän vastataan heti, koska meillä on täällä Kari Kyrö ja myös Inka vastaamassa. Kiitoksia oikein paljon tästä kysymystä. On erittäin tärkeää, että kysyt tuon kysymyksen, koska se kertoo minulle sekä siitä kysymyksestä että tästä aiheesta todella paljon. Nyt täytyy huomioida se, että ensinnäkin, kun saamelaiset vaatii, niin sen jälkeen meidän pitää kysyä se, että ketkä saamelaiset vaatii. Ja sitä varten meidän pitää sitten sen selvittääksemme, meidän pitää selvittää se, miten se joukko, joka on saamelaiskäräjillä kellä on se äänioikeus, miten se on muodostunut. Ja se vuoden 1962 kysely, josta edellä puhuin, se on se alkukohta, jossa tämä asia on kerta kaikkiaan lähtenyt vinoutumaan. Ja se on vinoutunut siihen pisteeseen, että siellä on tämmöinen harvain valtaa edustava hegemonia, joka teille näitä vastauksia ja kantoja niin kuin markkinoi. Ja siellä on se yli 10 miljoonaa euroa, jolla sitä markkinoi. Ja jos me siellä vähemmistönä yritämme lähteä niin kuin puolustamaan demokratiaa ja oikeudenmukaista, niin meidät sitten kyseenalaistetaan. Meillä on täällä istumassa metsäsaamelaisten edustajia, joita ei yhtäkään ole saamelaiskäräjillä niin kuin jäseninä, eikä vaaliluettelossa, ei yhtäkään. Ja jos te nyt ihmisoikeusjärjestöinä sitten kyseenalaistatte sen, että he voivat vaatia oikeuksiaan, niin en mä oikein tiedä, minkälaista ihmisoikeutta se oikein edustaa. Kiitos. Ja sitten Inka. Joo, kiitos ja kiitos tosiaan tuosta hyvästä kysymyksestä. Käytiin jo vähän tästä aiheesta keskustelua tässä ennen tämän tilaisuuden alkua ja siinä viittasin sinun edellisessä tilaisuudessa käyttämään puheenvuoroon, että tietenkin näinhän voi ajatella, mutta sitten siitä unohtuu se, että me ollaan niin kuin epädemokraattisessa hallintojärjestelmässä, joka on lähtenyt autoritarisoitumaan. Ja tämmöinen harha siitä, että vaikkapa inarinsaamelaisten osalta, kun puhutaan, että niillä on jossain kaukana menneisyydessä niitä esi-isiä, on sielläkin, mutta siis ne henkilöt, jotka on jo siellä vaaliluettelossa, ne on minun kaltaisia inarinsaamelaisia, aivan samanlaisia kuin minä. Että semmoinen myytti siitä, että niillä olisi jossain kaukana menneisyydessä joku yksi esi-isä, niin se on valhetta ja se ei pidä paikkaansa. Meillä on elossa tässä ajassa henkilöitä, joiden
vanhemmat ovat syntyneet 1800-luvulla ja heidän isovanhemmat ovat syntyneet 1700-luvulla. Sukupolvien juoksussa tässä ei puhuta niin kuin pitkistä ketjuista. Sitten niin kuin tässä tätä saamelaiskäräjälakia on yritetty uudistaa monta kertaa ja tämä sama ongelma on ollut siellä, että siellä on merkittävän kokoinen porukka kuitenkin siellä saamelaiskäräjillä, jotka eivät ole tukeneet tätä saamelaiskäräjälakiesitystä, mutta he ei ole ollut koskaan siinä työryhmässä mukana. Ja se on niin myös semmoinen yksi ongelma, että kyllähän niin kuin, meillä vaikkapa perustuslakivaliokunnassa taataan valiokuntatyöskentelyssä eduskunnassa se, että kaikki puolueet on siellä edustettuna ja kaikki näkökulmat tulee siellä, niin kuin, kun lakeja säädetään, niin näkyville. Meillä tämmöistä mekanismia saamelaiskäräjillä ei ollenkaan ole. 32%, niin kuin mä tuossa mun esityksessä totesin, niin saamelaiskäräjien jäsenistä ei allekirjoittanut sitä vetoomusta, kun meillä saamelaiskäräjät järjestäytyi, niin tämän kauden alussa niin Petteri Orpon hallitukselle tämän saamelaiskäräjälain puolesta. Eli se on merkittävä osa saamelaiskäräjien jäseniä myös. Tämä pitää niin kuin ottaa huomioon, kun käydään tätä keskustelua. Tämä mua niin kuin hämmentää aina vaan yhä enemmän se, ja on alusta asti, mitä mä oon tätä työtä tehnyt aika pitkään, niin se, että kuinka paljon Suomessa oikeasti on tahoja ja henkilöitä, jotka tukee itse asiassa autoritarismia tai autoritaarista järjestelmää. Se on mulle semmoinen kysymys, joka mulle ei koskaan oikein niin kuin ole auennut. Kiitos. Kiitoksia. Tästä saatiin aika lailla sähköinen alku tähän. Seuraava kysymys, ole hyvä. Kiitoksia. Saanko lyhyesti kommentoida vielä tätä kysymystä? Kerrotko ensin ihan yleisölle nimeni? Hyvä. Minä olen Verja Mattila, olen Suomen alkuperäisten saamelaisten yhteistyöjärjestön puheenjohtaja, eli lyhyesti Lapinkaljan parlamentin puheenjohtaja. Ja edustan metsäsaamelaisia ja Inarin saamelaisia, heitä, jotka eivät pääse sinne saamelaiskäräjien vaaliluetteloon. Ja vastaisin tässä Elina Mikola, kyllä, hänelle myös, että miksi ei saa valita itse jäseniään. Periaatteessa, jos saamelaiskäräjät olisi yhdistys, sillä olisi oikeus valita omien sääntöjensä mukaan jäsenensä. Näin olisi. Mutta jos se käyttää julkista valtaa, jos sen päätökset koskevat ja ulottuvat ihmisiin, henkilöihin, niin silloin siinä pitää olla lainsäädäntö takana ja se ei ole enää vapaata. Jos se käyttää julkisia varoja tähän yhdistyksen toimintaan näin paljon kuin käyttää, toimii oikeastaan pelkästään julkisilla varoilla, niin on kyseenalaista silloin valita omien kriteerien mukaan sinä olet ja sinä et. Mutta seuraavaan kysymykseen menisin. Eli saamelaiskäräjälain yksi ongelma ja epäkohta on, että se vaikuttaa meidän koko yhteiskuntaan. Tämä saamelaiskäräjälaki, sehän koskee tai ulottuu ja sääntelee kieltä ja kulttuuria, mutta nyt sinne tulee myös asema. Asema on sana, jota ei ole määritelty, mitä se itse asiassa tarkoittaa. Mutta mitä tarkoittaa asema? Aseman käyttöä sääntelee tämä saamelaiskäräjälain 9. pykälä, jossa sanotaan, että saamelaiskäräjillä on yksin oikeus valita asiat, joista neuvotellaan. Eli se on se neuvotteluvelvoite ja ennakkopäätösmenettely. Ja siellä sanotaan myös hallituksen esityksessä, että nämä neuvottelut, niiden tavoitteena on saamelaiskäräjiä tyydyttävä ratkaisu ja ennakkopäätösmenettelyn käyttäminen. Ja tämä 9. pykälä velvoittaa kaikkea julkista valtaa, viranomaisia neuvottelemaan saamelaiskäräjien kanssa. Ja tästä johtuu sitten se, että jos saamelaiskäräjät käyttää 1–10% kaikista julkisen vallan tekemistä päätöksistä neuvotteluvelvoitteen piiriin kuuluvana asiana ja neuvottelee näiden kanssa, niin pitää kysyä, miten käy Suomen päätöksenteon. Se voi olla, että se on polvillaan. Se ei onnistu. Mitäs tähän sanoo? Kysyisin vielä tässä näin, että miten tässä on sitten ihmisoikeudet, miten on oikeusvaltio tässä, kun jos saamelaiskäräjät asettuu kaikkien näiden yläpuolelle
Ja tässä on esitetty myöskin näitä korkeimman hallinto-oikeuden päätöksiä, joissa saamelaiskäräjät asettaa kyseenalaiseksi meidän oikeusjärjestyksen, meidän tuomioistuinjärjestelmän. Voiko näin, Kari Kyrön, tapahtua? Voiko saamelaiskäräjät ikään kuin asettua kaiken Suomen lainsäädännön yläpuolelle ja päättää niin kuin autonomisesti ja itsenäisesti omista asioistaan laista piittaamatta? No tuossa omassa esityksessäni toin tämän asian jo esille. Ja puhutaan saamelaista tapaoikeudesta silloin, kun rikotaan Suomen lakeja. Minä henkilökohtaisesti en jaksa siihen uskoa. Luotan kuitenkin lainsäätäjään, luotan oikeusjärjestykseen ja luotan siihen, että tämänkin keissin, tämän mutapainin jälkeen vielä koittaa se hetki, että asiat pannaan oikeaan järjestykseen. Kaikkia saamelaisia kuullaan. Kaikki alkuperäiskansaan kuuluvat saamelaiset Suomessa saavat äänioikeuden ja demokratia myöskin saamelaiskäräjillä alkaa pikkuhiljaa myöskin hahmottua. Minä olen jo sen verran vanha mies, että ellen minä tähän luottaisi, niin ei elämällä kovin paljon enää olisi arvoa. Kyllä meidän siihen täytyy luottaa ja tuo Merjan esittämä kysymys on todella vakava kysymys. Kyllä me siellä nähdään käräjillä työskennessä viime viikolla muun muassa elinkeino- ja oikeuslautakunnan kokouksessa, jossa istuin, niin kun sinne tulee erilaisia tämmöisiä suostumuspyyntöjä tutkijoilta, että voisivatko he saamelaiskäräjien mielestä tutkia tätä aihetta. Ja voisivatko he kenties toinen tutkia tuota toista aihetta ja kolmatta. Niin siellä me elinkeino- ja oikeuslautakunnassa sitten pähkäilemme näitä asioita, että annettaisiko me tutkijalle lupa. Ja sitten meidän lausuntomme perusteella sitten saamelaiskäräjien hallitus viime kädessä sitten joko antaa tai ei anna lupaa tehdä tutkimus. Eli kyllä tällä hetkellä ollaan vielä kaukana siitä optimitilanteesta, mitä itse sanoin luottavani. Mutta uskon kuitenkin, että ei ole niin pitkää kaamosta vielä ollut, etteikö se päivä paista. Kiitos. Ja nythän se päivä on ruvennut paistamaan, että kohti valoa mennään. Miten Inka, miten näet tilanteen? Joo, kiitos. Toi 9 pykälä, joka koskee niin kuin tähän maakäyttöön liittyviä hankkeita siinä saamelaiskäräjälakiesityksessä, niin siinä on just tämä tämmöinen ennakkosuostumus, saamelaiskäräjien ennakkosuostumus, mikä on nyt tällä hetkellä sitten otettu joissakin tutkimuspiireissä käyttöön tämän saamelaistutkimuksen eettisten ohjeiden myötä. Ja se tarkoittaa sitä, että saamelaiskäräjille sitten tulee näitä tutkimuslupahakemuksia ja ne joko myöntää tai on myöntämättä sitten tätä. Ja mä pidän tietenkin tätä vähän sillain niin kuin huolestuttavana ilmiönä niin kuin tutkimuksen vapauden kannalta ja myös sitten siinä kohden, että jos sitten rahoittavat tahot lähtee niin kuin, sen perusteella arvioimaan sitä, että myöntääkö ne jollekin tutkimukselle rahoitusta, että onko niillä saamelaiskäräjien niin kuin lupa, että poliittinen instituutio sitten lähtee niin kuin ohjaamaan tutkimusta, niin tämmöinen niin kuin on huolestuttava ilmiö. Ja tämä niin kuin nähdään nyt siellä tavallaan, että mitä se 9 pykälän niin kuin tämmöinen ennakkosuostumusperiaate niin kuin tulisi käytännössä niin kuin tarkoittamaan jo vähän, siitä on viitteitä siellä niin kuin tutkimusmaailmassa. Ja vielä mun piti tuohon edelliseen kysymykseen vielä tuosta itsemääräämisoikeudesta juurikin, niin kun siinä nostettiin tätä itsemääräämistä, saamelaisilla pitää olla itsellään oikeus määrätä, ketä siellä vaaliluettelossa on tai omista asioista, niin jos sitä itsemääräämisoikeutta käyttää niin kuin semmoinen taho, joka ei ole demokraattisilla vaaleilla valittu, niin sitten se jotenkin tuntuu, ettei sitä itsemääräämisoikeutta oikeastaan käytetä. Sitä käytetään sitten toisten oikeuksien polkemiseen, eikä se ihan oikein silloin mene.
kyllä itsemääräämisoikeus varmasti alkuperäiskansojen kohdalla voi olla hyvä asia. Siitä pitäisi tietenkin käydä enemmänkin vielä keskustelua, mutta että kyllä se pitäisi niin kuin olla demokraattisilla vaaleilla valittu silloin se alkuperäiskansainstituutio. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä siellä? Kiitos. Kuuluuko tämä? Kyllä. Joo, Marja-Liisa Olthaus, olen inarinsaamenkielisestä Anaras-Aaves-lehdestä. Olen inarinsaamen tutkija ja identifioidun inarinsaamenlaiseksi. En kuulu äänestysluetteloon enkä ole sinne menossa. Kari, puhuit polveutumisperusteen poistamisesta. Ja tämä on mun ensimmäinen kysymys. Toinen kysymys kuuluu kielitaidosta. Ja tämä polveutumisperuste, mä kysyisin, että niin, kuka ihme päättää siitä, kuuluuko ihminen alkuperäiskansaan vai ei? Mitä mieltä olisitte Harri Gustafsbergin stressinhallintavalmennuksen näkökulmasta siitä, että päätösvalta oman elämän omistuksesta ja mestaruudesta kuuluu ihmiselle itselleen? Ja jos ihminen tuntee itsensä hirvittävän hyvin, hän itse päättää siitä, mitä hän tuntee ja ajattelee ja myös siitä, että kuka hän on. Ja tietysti jokainen päättää itse siitä, kenelle hän antaa päätösvallan omasta persoonastaan tai sen tietystä ominaisuudesta, niin kuin esimerkiksi alkuperäiskansaan kuulumisesta. Antaako sen instituutiolle, sosiaaliselle medialle, pirulliselle naapurille vai kenelle tahansa. Että jokainen päättää tästä itse, mutta mitä mieltä te olette tästä? Ja mun toinen kysymykseni on se, että lingvistinä puhun, että on ihan selvää, että kielitaitoa ei voi arvioida menneisyyteen. Mä itse olen joutunut arvioimaan ihmisten kielitaitoa, niin on pakko kyllä arvioida sen ihmisen henkilökohtainen kielitaito, eikä kuolleiden ihmisten kielitaitoa. Kyse on kielenmenetystilanteesta. Kiitos. Joo, kiitoksia. Tämä on tietysti kysymys, mikä on hyvinkin merkittävä tässä uudessa laissa. Eli miten polveudutaan ja mitä kriteeristöjä käytetään ja kuka sen määrittää, kuka sen päättää. Tämä toimii ainakin tämä mikki. Joo, kiitoksia. No, jos mä vastaan ensin tuohon Maija-Liisa esittämään kommenttiin, kyllähän se itse identifikaatio on tietysti äärimmäisen tärkeä asia. Se on äärimmäisen tärkeä asia. Ja joka tai mikä lähtee sen yli kävelemään, niin kyllä se on ihmisoikeusrikkomus. Ei siitä pääse mihinkään. Ja siinä mielessä niin kommentit tämän niin kuin arvokkuudesta, niin ei niitä voi kyseenalaistaa. Mutta se, että no, siinä oikeastaan tuli vastaus, että kuka sen määrittää. Henkilö itse tietysti. No tässä nimenomaisessa keississä sitä on alettu, tai jo pitkään, ei pelkästään alettu, vaan on jo pitkään pyritty määrittämään toisten toimesta. Ja eihän siinäkään tietysti, jos näin pyritään tekemään ja näin, mutta silloin pitäisi olla kyllä näillä määrittäjillä puhtaat jauhot pussissa, että se ei se niin valtava intressien ristiriita, joka siellä takana on, niin se ei sovi tähän. En minä tiedä, ei sellaista instituutiota, tuomioistuinta, mitä tahansa, mitään kollegiota taida olla, joka henkilöä itseänsä paremmin tuo voi määrittää. Tällä hetkellä kuitenkin mitä ilmeisemmin näin tapahtuu. No joo, kyllä. Ja miksihän tämä nyt ei sitten näy enää. Tuossa näette luettelon, taikka siis siinä on noita PDF-tallenteita tuolla muutama, alkaen vuodessa 2011. Kussakin noissa tallenteissa on 3, 4, 50 sivua. Ja ne ovat tallenteita siitä, milloinka korkein hallinto-oikeus on määrännyt, että minut pitää panna sinne
vaaliluetteloon ja milloin saamelaiskäräjien vaalilautakunta on päättänyt, että heitetään pois. Ja näitä on tapahtunut aika monta kertaa vuoteen 2024 mennessä. Tätä oikeustaistelua on käyty pitkään ja käydään edelleenkin, tiedän sen. Että ei tämä enää ole lastenleikki. Kiitos. Inka, ole hyvä. Kiitos. No tämmöinen Norjassahan kun haetaan saamelaiskäräjien vaaliluetteloon, niin siellä se on virkamiespäätöksellä tehdään. Ei siellä kukaan tutki sitä, eikä ala sitä arvioimaan kenenkään identiteettiä, että sillä lailla. Mutta sitten ihan että jos lähdetään näin abstraktille tasolle miettimään identiteettiä ja identiteetin rakentumista ja sitä itsetuntoa, niin eihän se tietenkään voi sitä omaa mielenrauhaa kenenkään taskuun antaa. Ei saamelaiskäräjät. Mä oon kulkenut aika pitkän tien tämän homman kanssa, joutunut aika kovan kohtelun kohteeksi, kun olen tähän itseni altistanut tähän työhön, mitä teen ihmisoikeuksien puolesta. Mutta kyllä mä oon nähnyt sitten myös, mulla on sisällä kannan mukana niin niitä tarinoita, mitä se aiheuttaa, kun se identiteetti kielletään. Että se on tosi traumatisoiva kokemus, se lamaannuttaa ihmisen toimintakyvyn monella elämän osa-alueella ja vaikuttaa hyvin laajasti. Ja sitten mitä tämä saamelaiskiista on aiheuttanut meidän yhteisön sisällä, että se on pysyvästi katkaissut meidän välejä sukulaisiin ja ystäviin ja tällä lailla, niin se on ollut kyllä todella traumatisoiva kokemus kaikille ja varmasti semmoinen ylisukupolvinen taakkasiirtymä tästä vielä jatkuu eteenpäin, että toivottavasti jossain vaiheessa päästäisiin sinne toipumisen tielle yhteisönä ja yksilöinä, mutta mä uskon siihen, että demokratian kautta sekin on mahdollista. Nyt tämä meidän niin sanottu virallinen aikamme on päättynyt, mutta mennään vähän yli ajalle, koska keskustelu vaikuttaa hyvin mielenkiintoiselta. Joo, siitä edestä ole hyvä. Kiitos. Olen Meri Mononen Matias ja olen alkuperäiskansakoulutuksen tohtoriopiskelija Helsingin yliopistossa. Ja minun kysymykseni on, jota nyt sivuttiinkin tässä, niin on, että kun alkuperäiskansa itse määrittää itsensä, niin ehdottakaa, miten täällä Suomessa voitaisiin tehdä ilman Suomen valtiota tämä, tai sitten valtion avulla. Kiitos. Joo, kiitos. Erinomainen kysymys. Kerta kaikkiaan erinomainen kysymys. Pani miettimään. Minustahan se voisi aivan ilman muuta olla niin, että alkuperäiskansa itse määrittäisi itsensä sitten sen verran voisi ottaa valtiosta sitten mallia ja yhteiskunnasta muutoin mallia, että miten vaalit käydään nykyaikana niin, että ne ovat sillä tavalla demokraattiset, että kaikki eri ajattelusuunnat ja eri ryhmät tulevat huomioiduksi. Mutta tässä on tietysti on siinä se puoli todennäköisesti, että silloin tämän hetken valtion rahoitus saattaisi tietysti, vaikeutusko se, mutta ehkä se kuitenkin se emovaltion mukanaolo, ainakin tuon rahoituksen kannalta, niin olisi suotavaa, sanotaan näin. Mutta se itse se määrittäminen silloin, kun se tehdään kaikkien läsnä ollessa, niin sehän on ihan kohdallaan. Itse asiassa tässäkin nyt voitaisiin tehdä niin, josta ystäväni Jouni Kitti on monesti mulle puhunut, että tämä alue pitäisi selvittää ja tutkia. Ja se väestö pitäisi selvittää ja tutkia. Ketä ne ihmiset siellä on? Se nyt niin valtava työ edes olisi. Ja ne olosuhteet siellä, missä ihmiset työskentelee, mitä he tekevät. Ja sillä tavalla selviäisi, ketä he ovat. Ketä he ovat. Nyt meillä on 62 tehty tämmöinen kieliselvitys ja pelataan sen mukaisesti. Tilanteessa, jossa ei kysytty, ei alkuunkaan tehty, ei ollut mikään kriteeri se, että kuulutko alkuperäiskansaan. Vaan siellä vaan puhuttiin, että onko tässä porukassa puhuttu saamen. Ja ne merkittiin sitten luettua.
että sinne ihmisoikeuskomiteaankin tai niihin TE-järjestöihin, niin kyllä tämä alkutilanne, mistä tämä on niin polkastu liikkeelle, niin se kannattaa nyt ottaa teidänkin vakavasti ja miettiä, että miten se on päässyt tämmöisessä menemään. Kiitos. Ja niin kuin Kari sanoi, niin siitä keskustelusta, jossa käytiin koputtelemassa töllien ovia, niin on kulunut 64 vuotta, eli aika pitkä aika. Nämä nykyiset metodithan mahdollistaisivat ehkä hiukan nykyaikaisemman tavan määritellä sitten ihmisten kielitaitoa ja polveutumista ja kaikkea muutakin, mutta vähän tietysti hämmästyttää, että näitä keinoja ei ole otettu käyttöön. Mitä Sinka? Joo, kiitos. Tuohon Nikkuli keräämään aineistoon niin kuin viitaten, että meillähän on vielä vanhempi ja kattavampi tämmöinen saamelaisten perhearkisto, jota ei ole käytetty ollenkaan pohjana tähän alkuperäiskansan vaaliluettelon laatimiseen, että se olisi oikeasti se, mistä sitä pitäisi lähteä rakentamaan, tai sitten joku nykyinen väestötutkimus juurikin. Sitten tämä kysymys oli just tosi hyvä kysymys, mutta mulla ei ole siihen vastausta. Tämmöinen asia vaatii neuvotteluita ja siinä neuvottelupöydässä pitää olla erilaisia osapuolia sitten erilaisiin kantojen kanssa ja käydä sitä keskustelua. Että sitä ratkaisua pitäisi hakea sitten, että miten se määritellään ja kuka sitä voi sitten määritellä sitä alkuperäiskansan jäsenyyttä. Ja vielä kysymyksiä, ole hyvä. Saat tuosta mikrofonin vielä. Jouni Kitti ja olen toiminut lähes 20 vuotta saamenkieliselle päätoimittajana ja siinä ominaisuudessa olen joutunut tähän kieleen ja kulttuuriin aika syvästikin perehtymään. Mieleeni on jäänyt yksi haastattelu, jonka tein Matti Sverlopainajalle. Se liittyy tähän saamelaismääritelmään. Matti Vainiainen kertoi minulle, että miten hataralla pohjalla se Ivalon ympäristö ja mihin Karikin äsken viittasi. Ja semmoinen muistikuva mulle jäi siinä Matin, kun se kertoi että tosiaan se tiedon hankinta, se tapahtui alkoholin eteisessä siellä, kun hän laski, että siinä paremmin saa kartoitettua sitä, kun lähtemällä kävelee sitten syrjäkylillä. Joo, onhan tämä hyvin mielenkiintoinen tämä tutkimus. Sen aikaiset metodit ovat olleet käytössä ja varmasti silloin ovat olleet hyviä, mutta Kari, mitäs nykyään voitaisiin tehdä? Palataan vielä siihen selvitykseen ja sen tekijään, joka itse moneen kertaan harmitteli myöskin sitä, että se jäi kesken ja se tuli hieman hatarasti tehtyä. Tämmöisen selvityksen perusteella tehty luettelo sitten kaikkine sukuineen siitä eteenpäin, yli 60 vuoden ajan siitä eteenpäin on sitten joku tämmöinen tuomarikollegio, joka sitten ratkaisee ihmisten identiteettiä ja ihmisten elämää ja sitä, mihinkä ihminen kuuluu. Ei tämä nyt oikein suoraan sanottuna hyvältä maistu. Kiitos. Ja tässä vaiheessa täytyy kiittää teitä saamelaistoimittajia, saamelaislehtien toimittajia, että olette tulleet tänne. Teette erittäin arvokasta työtä ja on hienoa, että tämä työ vielä jatkuu. Mä tiedän, että itse valittiin tässä jokunen aika sitten Urheilutoimittajien liiton puheenjohtajaksi ja on paljon sen jälkeen ollut yhteydessä ympäri Suomea, niin se arvostus ei välttämättä täältä Helsingistä ja pääkaupungista valu sinne periferiaan, mikä pitäisi olla tietysti semmoinen itsestään tärkeä asia, koska nimenomaan te teette sitä työtä, mikä moni on unohtanut. Mutta hienoa, että teette sitä työtä ja toivottavasti sille teidän työlle löytyy jatkajia ja nämä taloudelliset yhtälöt, niin kuin tiedetään mediaa vähän kuristavat, niin jollain tavalla saatte nekin ratkaistua. Olisiko vielä tähän kysymyksiä? Tämä on ollut hyvin mielenkiintoinen keskustelu, varmasti paljon ajattelemisen aihetta. Sen verran olen Karia tuntenut tässä vuosien varrella, että tiedän, että hän ei ole mies, joka ensimmäisenä olisi lähdössä tappelemaan, jos tällaista termiä käytetään, vaan kyllä hän aina yrittää löytää asioista sen puolen, mistä voitaisiin lähteä neuvottelemaan ja keskustelemaan yhdessä ja hakemaan jotain ratkaisua. Ratkaisu yleensä silloin, kun tehdään kompromisseja, niin se tarkoittaa sitä, että kumpikin puoli tulee vastaan ja sitten löydetään
tie sieltä keskeltä. Ja toivon, että te löydätte nyt, Kari ja Inka, sitä tietä ja tavallaan kartotatte ja merkitsette ja sitä tietä siellä saamelaiskäräjissäkin, että saataisiin tällainen yhdenmukainen ratkaisu tähän ja semmoinen ratkaisu, johon kaikki voisivat olla tyytyväisiä. Kiitoksia vielä kerran teille kaikille. Kiitos. Saanko vielä sanoa yhden asian? Mä en kiittänyt tuossa alussa siitä kutsusta, että mut kutsuttiin tänne tilaisuuteen puhumaan, niin haluan kiittää vielä Suomen alkuperäiskansojen ystävät -ryhmää eduskunnassa tästä mahdollisuudesta. Kuin myös kiitos ja tuohon Jari viimeiseen kommenttiin, niin siihen on helppo vastata, että ei näin pienen miehen kannata riitaa haastaa eikä ryhtyä tappelemaan.